ruoli on tuossa Uiman Jönkä Suuta. Työntekijä uimakkaan Rokkei, sen Brad Harris, on korjaan toinen henkilökohtainen virhe. Ja kätsuri vaihtaa kentälle Leena. Sekä 12 ottamaan vastuun. Sekä Leena Pistikinen. Thank you.
Siinä teki jatkojoukkoja. Koska on sattumatta vai Lahtinen ensimmäinen henkilökohtainen. Toinen joukkojen vieressä. Tämä on vaihtajat. Kentälle viisi kajansa poliisi. Kentälle
И второе, я думаю, это сейчас предметный отбор. Уйбалмен Пайсов. Кендалек, Шарфидольца, Эннарей Капарьян. Ön gören, bir yer sergile bozarı. Bir hep, bir yer sergile bozarı.